Huomenta vaan kaikille. Olen Riku-Matti Lehikoinen ja Etelä-Suomen aluehallintovirastossa yksikön päällikkönä. Alkoholihallintoyksikön päällikkö ja lisäksi teen ympäristöterveydenhuoltoa. Huoltoa myöskin. Nämä lupalausunnot on tuttuja, tutuksi tullut 2007, kun menin Hämeenlinnaan töihin, ja siellähän tämä oli pakkahanke, ja silloin ne seutulausunto oli aktiivisessa käytössä Haljoen Irjan toimesta, ja Irmeli Tamminenkin oli sitten mukana siinä silloin muistaakseni kuntapuolella siihen aikaan, ja silloin tämä asia tuli sitten mulle tutuksi, ja asia on ollut sitten enemmän tai vähemmän pinnalla tässä vuosien aikana, nykyisellään hiukan enemmän, ja omana vastuualueena mulla on Forssan seutu, ja siellä tämä lupalausunto, entinen seutulupa, on ollut aktiivisessa käytössä. Mutta mennään eteenpäin. Kerron tässä alkoholilainsäädännön velvoitteista ja mahdollisuuksista ja muustakin lainsäädännöstä, mikä tähän alkoholihallinnon toimintaan liittyy. Käydään aluksi läpi vähän toimintaympäristöä, missä alkoholihallinto toimii, ja sen jälkeen sitten mennään vähän pykäliinkin ja käytännön prosessiin, miten me alkoholihallinnossa toimitaan. Eli alkoholielinkeinon toimintaa säätelee alkoholilaki ja sen nojalla annetut säännökset ja määräykset. Se on meillä lähtökohtana, ja lain tarkoituksena on alkoholin kulutusta ohjaamalla rajoittaa terveydellisiä ja sosiaalisia haittoja. Ravintoloita Suomessa on noin 8500 ja vähittäismyyntiliikkeitä on 5800. Alkoholielinkeino koskettaa myöskin muuta toimintaa. Siinä on maahantuontia, alkoholin maahantuontia, tukkumyyntiä, valmistusta, ylipäätänsä kaikenlaista, mitä alkoholiin liikkuu tai alkoholiin liittyy. Mutta alkoholihallinnon toiminta aluehallintovirastoissa liittyy pääasiassa ravintoloihin ja vähittäismyyntiliikkeisiin ja muu elinkeinoa valvova toiminta on sitten Valviran toimintaa. Eli tämä alkoholipolitiikkaa ja lain noudattamista valvoo alkoholihallinto. Ja alkoholihallinto toimii nyt sitten 12 paikkakunnalla ja 6 aluehallintovirastossa. Meidän toimintaan kuuluu lähinnä isoilta osin lupien myöntäminen, anniskeluluvat, jatkoaikaluvat, alkoholijuomien vähittäismyyntiluvat, alkon myymälöiden hyväksymiset sekä alkon luovutuspaikkaluvat. Ja niin kuin äsken kerroin, niin toimitaan maanlaajuisesti 6 aluehallintovirastossa ja 12 toimipaikassa. Lupien lisäksi iso osa tästä työstä on erilaisia ilmoituksia, omistussuhteiden muutosilmoituksia. Monenlaista suoritteita tehdään. Etelä-Suomessa 3700 suunnilleen asiaa käsitellään vuodessa. No, lupaharkinta ennen oli tarveharkinta aikaisemmassa laissa. Nyt se on pelkästään laillisuusharkintaa. Eli kun edellytykset täyttyy, lupa myönnetään. Prosessi tulee hallintolaista, asia tulee vireille hakemuksesta ja käsitellään hallintolain mukaisesti. Substanssi tulee alkoholilaista. Sen alkoholilain sisällä on monia muita lakeja, mitä otetaan lupaharkinnassa huomioon. On osakeyhtiölakia ja verolakeja ja monenlaista muuta lakia, että alkoholilaki on tavallaan semmoinen puitelaki, minkä perusteella tässä toimitaan.
kun lupaharkinta aletaan tekemään, niin se on niin kuin kaksivaiheinen prosessi. Siinä on tämä luvanhaltija, eli kenen nimiin lupa tulee, osakeyhtiö tai henkilöyhtiö, kommandiittiyhtiö ja niin edelleen, jonkun Y-tunnuksen alle se lupa tulee. Ja sitten mietitään tätä anniskelupaikkaa, että onko sijainti sille sopiva. Niin kuin tuossakin Heikin alustuksessa kävi ilmi, että sijainti ei välttämättä ole aina ihan sopivin mahdollinen. Saanko vähän vettä? Rupee suuta kuivaan. Kiitti. Ja lupa myönnetään elinkeinoharjoittaja- ja anniskelupaikkakohtaisena. Tämä tosiaan tarkoittaa sitä, että samalla luvanhaltijalla voi olla useampia lupia eri toimipaikassa, mutta sitten taas sillä luvanhaltijalla ei voi olla niin kuin tavallaan, että hän tarvii jokaiseen ravintolaan tai jokaiseen vähittäismyyntiliikkeeseen tai jokaiseen tilapäiseen tapahtumaan festareille niin oman lupansa. Ja meillä on käsittelyaikatavoite 30 päivää. Alkoholilaki asettaa luvan myöntämiselle seuraavia edellytyksiä. Ne on mainittu tuossa alkoholilain 21 pykälässä. Eli luvanhaltijalla hakijalla on oltava anniskeluun vaadittava luotettavuus sekä tarvittavat taloudelliset ja ammatilliset edellytykset. Anniskelupaikan on sovelluttava ravitsemisliikekäyttöön. Anniskelupaikan tilojen hyväksymiseen ja käyttämiseen liittyviä säännöksiä elintarvikelaissa, rakentamista ja palo- ja pelastustointa koskevassa lainsäädännössä kuin myös. Väittäismyyntipaikan tulee olla sijainniltaan ja myyntitiloiltaan asianmukainen. Noita 21 pykälän oikeusohjeita sovelletaan analogisesti näihin väittäismyyntipaikankin ja väittäismyyntiluvanhaltijaa koskeviin juttuihin sitten siinä lupaharkinnassa. Ravintolan sijainnin sopivuudesta, niin alkoholilain 21d on säännökset niistä tilanteista, joissa anniskelulupa voidaan jättää kokonaan myöntämättä tai myöntää se rajoitettuna tai tietyn ehdoin. Tässä pikkuhiljaa päästään tähän lupalausuntomenettelyyn, että miten se nivoutuu tähän meidän lupaprosessiin. Eli silloin kun me havaitaan, että anniskelulupa haetaan lapsille tai nuorille tarkoitettuun tai heidän käyttämisen tilojen yhteyteen tai välittämään läheisyyteen, niin silloin meillä pitäisi kellot soida. Et nyt pitää äärimmäisellä tarkkuudella tämä lupa myöntää tai jättää myöntämättä tai harkita sitä, minkälaisilla ehdoilla lupa myönnetään. Tai ravintolan sijainti on sellainen, että lupaviranomaisella on saatujen selvitysten ja lausuntojen perusteella syytä epäillä, että anniskelutoiminnasta aiheutuu asuinympäristölle, yleiselle järjestykselle tai ja turvallisuudelle tai yhdyskunnan palveluille ja toiminnoille häiriöitä tai muita kielteisiä seurauksia. Tämä tulee suoraan, on lakitekstiä tässä. Ja tämän 21d-pykälän tarkoituksena on lain esitöiden mukaan lisätä kansalaisten mahdollisuuksia vaikuttaa lähiympäristöönsä silloin, kun hakemuksen mukaisesti anniskelutoiminnasta voi ilmeisesti seurata päihtyneiden aiheuttamia haittoja. Tästä samastahan asiasta Ismokin äsken puhui, mutta ilmeisesti uuteen lainsäädäntöön tulee se vielä korostetummin esiin, mitä tässä laissa on, että tämäkin on sieltä, ei varsinaisesti ehkä ihan täysin selviä sieltä alkoholilaista, vaan esitöistä sitten. Ja meillä on hallintolain mukaisesti selvitysvelvollisuus näistä olosuhteista, missä ravintola toimii. Ja me pyritään hankkimaan näitä selvityksiä päätöksentekoa varten ja tällä hetkellä niitä pyydetään tarpeellisiksi katsomiltaan tahoilta, mutta vakiintuneesti poliisilta. Poliisilta me pyydetään lausunto lähestulkoon aina läheisiltä taloyhtiöiltä, asukasyhdistyksiltä, seurakunnalta, koululta, YM, sen mukaisesti, kun katsotaan, että lähellä ehkä
voisi olla jotakin sen tyyppistä, mitä äsken 21d-pykälässä kerrottiin, mikä tulisi ottaa tähän huomioon. Lupalausunto pyydetään silloin, jos on tavallaan jonkunlainen arvio siitä, että me ei ihan kaikkea tiedetä, mitä tässä voisi ottaa huomioon. Ravintola on kokonaan uusi esimerkiksi. Ihan uudella paikalla oleva uusi ravintola, kysymys on, voi olla festareista tai vähittäismyyntipaikastakin yhtä lailla. Silloin kun tulee semmoinen olo, että ihan ei tunneta näitä paikallisia olosuhteita, niin voidaan pyytää lupalausunto. Mutta tässä nyt on ollut pienenä kopeikkona juuri tämä asia, minkä takia täälläkin ollaan, että meilläkään Etelä-Suomen alueella ei hirveän montaa kuntaa ole, mistä lausuntoa pyydetään. Et on Helsingissä joitakin alueita, Forssassa, Lahdessa, Hämeenlinnassa, Kouvolassa taitaa olla myöskin. En ihan tarkkaan näitä kaikkia paikkakuntia muistakaan ulkoa, mutta kuitenkin, että ei ne tästä alueesta hirveän suurta osuutta vielä näytä nämä mahdollisuudet pyytää tätä lupalausuntoa. Mutta meille se on tärkeä osa. Meillä on helppo tehdä päätös sitten, kun on poliisilta lausunto ja mahdollisesti seudulta lausunto, joka sitten paikallisen hommat tuntee ja pyytää lausuntoa sitten sieltä tarpeellisesti katsomiltaan tahoilta, niin silloin meillä on aika kattavat selvitykset siitä, että mitä asioita meidän pitäisi ottaa huomioon. Mutta joka tapauksessa se ei tarkoita sitä, että vaikka ei olisikaan ehkäisevän päihdetyön henkilöä meillä kunnassa, joka lausunnon meille laatisi, että asioita jätettäisiin selvittämättä, sitä ei vaan selvitetä niin hyvin helposti. Et me totta kai pyritään kuulemaan taloyhtiöitä, ehkä asukasyhdistyksiä, seurakuntaa ja koulua. Jos kioski tulee koulun lähelle, tämmöinenkin esimerkki oli keväällä, niin pyydettiin rehtorilta lausuntoja. Rehtori vastusti ehdottomasti ja näin, mut se on vähän semmoista sattumanvarasta. Ja nyt on poliisilaitoksetkin on suuria, niin kuin on aluehallintovirastonkin alueet on suuria. Poliisiltakaan ei saada ihan niin samanlaista paikallistuntemusta kuin aikaisemmin on saatu. Et aikaisemmin oli poliisi meille hirveän tärkeä. Poliisilaitokset oli pieniä ja ne todellakin tunsi paikkakuntansa, että esimerkiksi Lahden alueella, niin vaikka Lahtikin on aika iso kaupunki, niin siellä poliisipäällikkö kirjoitti ne luvat ja monesti joko hän itse tai hänen organisaatiostansa joku meni katsomaan sen ravintolan, mihin se tulee ja mitä siellä on ympärillä ja näin poispäin, että silloin siihen aikaan, niin 2007 siis tulin näihin hommiin, niin silloin poliisin lausunto oli aika kattava, mutta nyttemmin sitten varmaan poliisin resursseista ja poliisilaitosten keskittämisestä johtuen, niin poliisin lausunto ei ihan ole niin paikallisia olosuhteita tunteva, mitä se on joskus ollut. Että poliisin lausunto melko lailla keskittyy siihen, että minkälainen luvanhaltija on ollut ja mitä siellä toimipaikasta on sitten jo poliisin rekistereihin tietoja jäänyt. Mutta ja hyvä sellaisenaan, että ei siinä mitään, mutta sitten tämä kaikki muu siihen vaikuttava olosuhde, nuorten paikat ja vanhusten talot, päihdehoitolaitokset, mitä ikinä siinä voi olla ympärillä, mitä me halutaan ottaa huomioon, niin ne jää poliisin lausunnon ulkopuolelle tällä hetkellä hyvin helpolla. Sen lisäksi, että mikä kuuluu meidän selvitysvelvollisuuteen, niin tällä lausunnolla, että ei tämä ole niin kuin yksipuolista, että me halutaan myöskin kommunikoida sen paikallisen ympäristön kanssa tämän lausunnon kautta, että mitä he haluavat, mitä ihmiset siinä ympärillä, anniskelupaikan, kaupan ympärillä haluaa kertoa ja haluavat vaikuttaa siihen lähiympäristöönsä, niin tämä lausunto toteuttaa myöskin sitä mahdollisuutta. Ja tällä on arvo myöskin elinkeinonharjoittajan kannalta, että tietysti
he monesti itsekin ovat yhteydessä ympäristöönsä ja taloyhtiöihin, hei me tehdään ravintolaa ja haluaa sillä tavalla kommunikoida sen ympäristönsä kanssa, mikä helpottaa sitä yritystoimintaa sit jatkossa, mutta useinkaan he eivät aina näin tee. Ja tämän seutulausunnon, lupalausunnon kautta tulee myöskin niitä paikallisia olosuhteita sitten luvanhaltijan ja yrittäjän tietoa ja hän toivottavasti sitten ottaa ne huomioon siinä omassa toiminnassaan, mikä tietysti helpottaa hänen yritystoimintaa ja viivan alle jäävää rahasummaa sillä, että ei se on vaikeaa se yritystoiminta, jos naapuristo on vastahankaan niin kuin koko ajan siinä toiminnassa. Että kyllä tässä niin kuin vähän win-win tilanne on sitten loppujen lopuksi, vaikka se saattaa elinkeinosta ensiksi tuntua, kun me lähdetään kuulemiselle lausunto kunnista, että mitäs tämä nyt on ja mitä tämä tarkoittaa ja mitä tämä tarkoittaa heidän lupansa kannalta, mutta asiaa kun on selvitetty, niin se on yleensä sitten kääntymässä eduksi. Niin. Me pyritään lausuntopyynnössä yksilöimään mahdollisimman tarkasti, mistä me halutaan tietoja. Tämä ei ole mun mielestä kauhean kuormittava menettely ehkä sinne kuntapuolelle, mutta ehkä siitä muut sitten kertoo enemmän, miten se heidän päässänsä sitten tapahtuu. Mutta me yritetään, niin kuin poliisin lausunnossa, kaikissa lausunnoissa, niin koitetaan niin kuin mahdollisimman yksilöidysti laittaa, ettei lausunnonantajan tarvitsisi niin selvittää, että mistä tästä nyt pyydetään, ettei pistetä vaan paperinivaskaa menemään, vaan koitetaan kertoo, että mikä on se asia, mistä me pyydetään lausuntoa. Ja lausuntoja pyydetään pääsääntöisesti kokonaan uusista anniskelupaikoista, uusista jatkoajoista, tilapäisistä tapahtumista, festareista. Nämä on ehkä ne pääasiat. On varmaan, niin kuin tuossa Heikki Mäkikin kertoi, niin ehkä turha pyytää lausuntoa, jos on ravintola toiminut sillä paikalla 30 vuotta, niin sen melkein kaikki tietää, että mitä siitä ravintolasta seuraa, että omistajan vaihdos ja toiminta jatkuu niin tai näin, mutta niissäkin tapauksissa voidaan pyytää, jos se toiminta muuttuu jollain tavalla merkittävästi siitä, että mitä se on aiemmin ollut. Toimintaidea on kokonaan uusi, niin silloin on aihetta pyytää. Pettymyksenä joskus saattaa tulla lausunnon antajille, vaikka he ovat hyvän lausunnon kirjoittanut, niin me ei välttämättä katsota tarpeelliseksi tai oikeuskäytännön mukaan voidakaan hylätä lupahakemusta kokonaan, mutta me myönnetään se sitten jollain tavalla rajoitettuna, ottaen huomioon kohderyhmä, luonne ja laajuus. Esimerkiksi tästä esimerkkinä voisi olla Puuhamaa. Täällä Turun seudulla Jukuparkko oli ihan samanlainen asia, käsiteltiin korkeimmassa hallinto-oikeudessa asti. Me katsottiin 2009 vuonna, että se on lapsille, pääasiassa lapsille tavallaan paikka, mikä kohderyhmä on lapset. Sinne ei anniskelulupaa myönnetä. Ja asia hylättiin. Hylättiin sitten hakemus ja asiaa käsiteltiin ensiksi Hämeenlinnan hallinto-oikeudessa ja myöhemmin korkeimmassa hallinto-oikeudessa. Ja aivan samanlainen tapaus oli Jukuparkki, ne käsiteltiin sitten täällä korkeimmassa hallinto-oikeudessa yhtä aikaa. Ja molemmat, sekä meidän että Lounais-Suomen avin silloisen, oliko lääninhallitus teidän aikana, kun päätös tehtiin, niin meni sitten kumoon, että joskus käy näin. Ja me asia palautettiin uudelleen käsittelyyn sitten meille, eli Puuhamaallekin sitten lupa myönnettiin, mutta kuitenkin siitä päätöksestä tuli mun mielestä aika hyvä, että niin kuin meidän kannalta ajateltuna, että siellä on nyt sitten anniskelua, on siellä huvipuistoalueen ulkopuolella olevissa ravintoloissa, mutta on siellä sitten lähellä Vesiliukumäkeä yksi terassi, mutta siihenkin sitten sovittiin semmoinen, että siitä tuli vähän semmoinen lautakarsina, että sieltä ei nämä lapset tavallaan sisäpuolelle, eikä myöskään vanhemmat pysty paarista käsin
ehkä valvomaan sitä lasten uintia, että se oli vähän niin kuin, kyllä yhteinenkin tarkoitus Puuhamaa-organisaation kanssa, mutta joka tapauksessa se anniskelu on siellä niin kuin syrjässä ja huomaamatonta, että tämmöisiin lupaehtoihin myöskin sieltä Puuhamaan organisaatio pysty sitten taipumaan. Mutta esimerkkinä siitä, että aika paljon voidaan tehdä, vaikka lupa niin kuin myönnetäänkin. Tässä on noista lainsäädännön puolista tähän asiaan ja myöhemmin sitten kerrotaan, miten käytännössä tätä toimintaa ollaan tehty. Kiitos mun puolesta.